Kuumauksesta siellä meillä Lana Rouli numero 1, Jyrki Nurminen. Ja ihan samalla tavalla Lana Rouli numero 2, Santeri Sireen. Ja sitten mennään tänne haastajan kuumaukseen. Jyrki Nurminen, Beachvolley, sateenvarjon alle. Ja sieltä löytyy numero 1, Sebastian Poso Hernandez. Ja sitten numero 2, meidän ulkomaan vahvistus tänään, hienoja otteita ja tänään nyt nähty, Nicole Green. No niin, joukkueet on esitelty ja ottelu on valmis alkamaan. Vielä vaihdetaan puolia ja pallo menee sinne Jyrki Nurmisen käteen syöttöä varten. Ja mitä luulet, lähdetäänkö tässä Posoa pommittamaan vai lähdetäänkö pehmittämään tätä Iso-Britannian kaveria? Hänellä oli pieniä ongelmia hetkellisesti tuossa välierässä, mutta kyllä mä Posoa veikkaisin, että se lähtee. Kyllä, ainakin ensimmäinen syöttö menee sinne. Joo. Ja aika hieno viistopommi. Joo. Se voisi olla vähän samantyyppisiä torjuntastragedy-aineksia kuin välierissäkin, eli heittomerkkeihin luotetaan, koska Poso lyö paljon ja lyö kovaa. Kyllä. Santerille menee vähemmän yllättävästi ja tällä kertaa tuo viistokääntö pysyy ruudussa. Joo. Välierän siinä ensimmäisessä erässä pieniä ongelmia oli viistoputin kanssa, mutta nyt se on taas normaalilla tasolla ja loppuhan oli täyttä rallattelua. Joo. Glidille toinen syöttö. Ja tuollainen puoli kova tonne pakittajaa päin. Näissä Glid on ollut aivan erinomainen tänään koko turnauksessa, eli passi jää vähän irti, niin hän tekee tällaisen niinku prosenttiratkaisun, sanotaanko näin. Ja hyvin hakee jalalla kiinni. Passi oli vajaa ja irti ja kyllä. Otti korkealta sen kiinni ja teki sen ratkaisun. Syöttö menee tällä kertaa Jyrkille ja wow. Hernandez sulkee. Wow. Hieno torjunta. Niinku Glid on vähän niinku nuori Saku Viljamaa. Jotain samaa siinä on. Joo, kyllä. Voi näinkin sanoa, mutta kovan tason pelimiestä kyse ehdottomasti. Ei hyppysyöttö kuitenkaan Glidillä ole se millä tätä ottelua lähdetään kääntämään. Jyrki Nurminen. Hieno syöttö siihen väliin, jonka Poso kuitenkin hyvin hakee peliin ja hieno tsekkiratkaisu tähän. Todella kypsä ratkaisu. Siinä pallo jo vähän laskeutui ja siinä olisi ollut se helpo eli viistolöinnin paikka ja Jyrki olisi se varmaan hakenut sen, mutta hyvin sieltä vielä kurottaa sinne rajaan. Joo, hyvällä kaarella. Just sopivasti pikkusen osuma sormiin ja pallo. Mitä tekee Jyrki? Lähtee viistoon hakemaan, mutta pomppaa verkkonauhan kautta leveäksi. Eli onko se 5-2 jo peli sitten tässä vaiheessa? Kyllä se on, joo. Siellä on lihasmuistissa ehkä oli se edellinen tilanne, missä Poso sitten kuitenkin hienosti heitti sinne viistoon. Kyllä. Hieno pouki sinne viistoon. Erittäin hieno suoritus Santerilla siinä. Siinä pieni rystystökkäys sinne torjunnan yli ja se on 3-5. Posolle mennään edelleen. Vähän passi karkaa nyt Glidillä yli tikusta ja Poso joutuu kaivamaan taas sen vasurin sieltä esiin. Kuolee silläkin. Kyllä. Hän tykkää kyllä lyödä vasurilla. Joo, arvostan suuresti. Santerille mennään ja hieno pommi. Hyvin paukku. Aika pinnasta se lyönti tulee sinne viistoon. Verkko heilahtaa tälläkin kertaa, mutta tyylipisteitä ei jaeta, mutta se riittää. Ja nyt tulee taas klassikko tieltä.
Onko Funtekin ylänauha sittenkin liian heikkoa tekoa? Sade yhteensopivuus. Kyllä. 5-6. Leveäksi painaa Poso sen hyökkäyksen. 6-6. Näissä molemmat joukkueet aika hyviä, että heittää noita käsiä ja se hyökkäjä tietää sen, että sieltä tulee se todennäköisesti se viistoheitto. Joutuu ottaa vähän ekstraa sinne. Kyllä. Kyllä näitä virheitä voi sitten tietysti tulla. Joo, siellä näyttäisi olevan viistohämäysmerkki tuolla, mutta ei saa Jyrki syöttöä ruutuun. 7-6. Poso painaa hypärillä. Tällä kertaa saa ainakin lähelle ruutua. Jyrki nostaa sen ja hyvä rajatsekki, mutta Glid on alla. Ja hieno lyönti. Aivan loistava. Kerta kaikkiaan. Tässä nähdään vielä. Vaikeasta Poso hakee hienon passin ja painava lyönti. Aivan sinne olisi varmaan takaviiva pöllähtänyt, jos puolustaa. Tai olisi voinut olla vähän ylikin, mutta se tuli niin kovaa ja päin, että ei siinä oikein voi niinku mitään muuta kuin yrittää ottaa se. Ja Poso hakee edelleen sitä syöttöpeliä, että sen kun vielä saa kuntoon, niin tää voi olla melkoinen thrilleri kyseessä. Ja joo. 7-8. Joo. Siinä oli kuitenkin välierissä Santerilla oli ajoittain haasteita vastaanoton kanssa. Toki sillä oli kova sadekuuro päällä siinä. Ja lähellä on siinä Santeri ottaa 5 torjunnan, mutta hieman leveäksi. Lyhyellä syötöllä lähtee Glid. Levitetään hieman passia sinne. Kokki. Santerilta hyvä puhe ja viistoon. Ai. Todella jyrkkää. Tavaramerkki suoritus Santerilla. Joo, melkein. Tuonne suuntaan se käsi pyörähtää aika helposti. Noita on nähty myös kansainvälisissä turnauksissa Santerilta ja kyllä ne sielläkin jäävät kenttään. Kyllä. Käsistä. Fiksua peliä Posolta. Ei lähde mitään yliyrittämään, vaan puolikova käsistä. Tuo on tärkeää, että muistaa pitää tuon lyöntikorkeuden koko ajan, koska kuten katsoi, Santeri joutuu heittelemään tuossa torjunnassa, ei pääse niin hirveän korkealle. Kyllä. Siellä on aina tilaa. Ja Jyrki veistää käsistä pallon. Santeri Sireen. Hieno lyönti sinne aivan saumaan. Kyllä pitääkö kohta ruveta jo vaihtamaan syöttökohdetta, että Poso on pelannut kyllä vahvaa saidautta. Erittäin hyvä alku. Passi on erinomainen. Joo. Myös kaverilla. No siinä ehkä olisi se, että olisiko toisinpäin sitten Poson passi niin hyvä, vaikka Glid on kyllä myöskin ollut erittäin hyvä hyökkäyspäädys. Ehkä sitä voisi kokeilla. Tekniselle mennään 10-11 tilanteessa. Kyllä näyttää, että Jyrkikin on hyvässä pelivireessä ja hyvässä kunnossa ylipäätään. Nyt kyllä. Lyö paljon. Nyt on se on tietysti aina helpompi siinä vaiheessa, kun kaverille tulee suurissa syötöistä, niin sit sulla on energiaa painaa ne muutamat pallot aina rataa. Jos sä saat itse kaikki, niin kyllä Jyrkikin varmaan sitten myös sitä tsekkipelistä tykkää. Näyttää olevan olkapää kunnossa kuitenkin. Kyllä. Pystyy ylipäätään lyömään koko ajan kovaa. No, ei, kyllähän en tosiaan ole nyt tarkemmin haastatellut Jyrkiä ensikauden suunnitelmista, mutta kuvittelisin, että mies kuitenkin pelihommia vielä jatkaa. Että näin voisi kuvitella. Juuri on polvi laitettu kuntoon ja olkapää pyörähtää. Niin kyllä. Miksipä ei. Juuri näin. Kuitenkin 10-11 hiuksen hienossa johdossa Poso Hernandez ja Nico Glid. Kyllä.
Posolle mennään. Todella hieno lyönti. Hieno pallo siinä. En tiedä. Santeri ehkä... No, en tiedä, olisiko ehtinyt vielä puoli askelta askeleen pitemmällekin pakittaa, mutta... Siinä olisi se kirves voinut olla kanssa. Niin. Olisiko sen saanut tosta kiinni vielä? Kyllä se nois saanut. Ei ollut niin kova pommi. Eli käänteinen hihalyönti. Käänteinen hihalyönti. No. Ja Poso Hernandez nappaa Jyrki Nurmisen kiinni. Toistamiseen jo. No, erittäin hyvää näköisellä torjunnalla. Tulee niinku myöhäisellä ajautuksella ja heittää noita käsiä. Syöttö ei vaan napsu. Ei napsu, ei. Se on tietysti niin kauan kuin on johtoasemassa, niin voi vähän riskiäkin ottaa, mutta sitten... Pitäisikö hänen ostaa Tero Leikkaalta pari hyppysyöttötuntia tuossa? Se voisi olla. Isolla konsulttihinnalla, mutta kyllä se voisi olla ihan hyvä investointi siitä huolimatta. Ehdottomasti. Kyllä tuolla eilen oli tosiaan ihkussa oli monenlaista konsulttia liikkeellä. Kyllä siellä yritettiin valmentajavaihdoksiakin agitoida, mutta ei aivan. Toki ei näitä sunnuntain pelaajia, mutta jos... Murtovedessä uitiin siellä. Kyllä. Nyt ei taida... Oi, vielä ehtii sinne lead ennen kuin pallo menee tuolta verkon alta toiselle puolelle. Mutta ei kuitenkaan enää pisteeksi. Tasoittuu. 12-14. Kyllä siinä hyvin käsi pyörähtää. On todella hyvää hyökkäyspeliä ja näyttää siltä, että näkee ton torjunnan ja puolustuksen ja tekee niin älykkäitä. Vaikka noin korkea passi, niin näyttää siltä, että tekee näkee ihan hyvin. Ja... Jyrkille mennään. Siinä tulee nyt se leipälyönti sieltä, poukitorjunnan yli. Pitkä katse ja poukitorjunnan yli. Tässä näin. Hyvin kyllä Glid joka pallo yrittää, että ei ole kaukana loppujen lopuksi. Siinä vaan se huomaa, että jos menet joka palloon, niin aika moneen sä saat käden ainakin väliin. Jos... Joo, hyvin liikkuu kyllä. Nyt ei osu enää torjuntaan eikä kenttään tuo hyökkäys. 14-15. Joo, harmillisesti vähän pitkäksi siitä livahtaa, mutta näitä aina välillä sattuu. Hieno haku siinä Posolta passiksi asti. Glid on tällä kertaa nyt torjunnassa. Yrittää hämyä, mutta hämää siinä oman pelikaverinsakin, että siellä on tupla 15 sitten miehet lopulta. Mutta hieno pallo. Ja aika lisää merkiksi siellä Poso Hernandez nostaa kädet T-merkkiin. It's tea time. Tea time. Onko se kello 5 vai? No, kyllä se aika lähellä. 6 T. Kello 6 T. Joo. Joo, tasasta vääntöä ollut ja mukava nähdä, että tästä on tullut ottanut isolla olla. Kyllä. Katsotaan, onko tämä saman tyylinen kuin välierä, että onko tässä Jyrki ja Santeri vähän niin kuin käynnistelemässä vasta koneita vai mielenkiintoista nähdä. Kuitenkin haastajat on pelanneet todella hyvin tässä ja nyt ollaan tilanteessa 15-15 ja lähdetään ratkomaan erää.
Mä katsoin väärin, se olikin yli. 20-17. Joo, hiuksen hienosti meni pitkiksi. Kyllä. Siinä on. Ei jää tuo viisto tsekki. Ja Glid hoitaa käsin, pallon käsin. No, pieni yllätys tässä ensimmäisessä erässä. Mitä olet mieltä? No näin voi sanoa, joo. Toki tää meidän niinku Glidin scouting report ei ole ehkä ollut siinä mielessä ihan täydellinen, kun hän ei niinku näytä sillä tavalla niinku aivan miltä maailmanluokan pelaajalta, mutta hän on kyllä oikeasti niinku aivan erinomainen jokaisella osa-alueella. Kyllä. Auttaa todella paljon, kun Posolla jää vähän nuo vastaanotot välillä irti, niin passi tulee sinne kuitenkin kyllä pintaan ja riittävän isona ja nyt ei tuule. Niin Poso pystyy ottaa sieltä korkealta kiinni sen kyllä pallon. Joo, hieno erä heiltä ja varmasti viimeistään tässä vaiheessa Jyrki ja Santeri heräävät pelaamaan. Ei varmasti halua hävitä Hietsussa viimeistä yhteistä peliä, vaan haluaa lopettaa sen kyllä voittoon. Ja aivan varmasti haluaa. Mutta niin kuin hyvin saa pelata, koska kyllä toi Poson torjunta on aivan fantastisen hieno ja sitten Glid hakee tota palloa. Että kyllä se joutuu vähän pohtimaan, että mistä me mennään tavallaan. Kyllä, yllättävän hyvin tässä lyhyessä ajassa ovat tämän joukkuepelin saaneet kuntoon. Että jotenkin esimerkiksi välierissä Topio Piipolla näytti olevan selvästi vaikeampaa se saidin rytmin löytäminen ja sellainen tilanne, vaikka siinäkin hyvin samanlaista korkeata passia kyllä pelattiin, mutta rytmiä ei vaan millään mennyt löytyä. No se on just näin. Toki se voi olla se kuuluisa honeymoon vielä tässä vaiheessa. Se voi olla joo, että se arki alkaa kohta myllätä. Ei ole sinun kauppoja tehty vielä tuossa vaiheessa. Siellä on Hietsun parhaat avut. Myös kentän lanaukseen valjastettu Oskar Murto ja Tuukka Järvinen siellä katepillarin tavoin hoitavat kentän viimeistelyn. Saumatonta yhteistyötä niin kuin myös pelihommissa, niin myös lanan varressa. Ja peli jatkuu, toinen erä. Erittäin hienoa beachvolley-viihdettä täällä Hietaniemen rannassa. Kyllä. Täällä haetaan kovilla urheiluanthemeilla tunnelmaa Hietaniemen rantaa. Ja kelikin on aika hyvä tällä hetkellä, ei ole sadetta eikä mitään. Hieno pouki sinne rajalle. Erittäin hieno suoritus Santerilta. Juuri sopiva. Verran torjunnan yli ja näyttää isolta, mutta sitten kuitenkin tippuu aika nopeasti tuohon torjunnan taakse. Laitaan menee Bosolle passi. Nyt Jyrki nostaa sen. Hieman siinä Santerin passi aukeaa tuossa jatkopallossa, mutta Jyrki malttaa ja katsoo mihin ne torjunnan kädet tulee. Ja sieltä sitten liippaa pallon pois. 2-0. Tällä kertaa Glidille. Santeri leijailee sinne viistoon. Sulkee viiston pois. Ilmeisesti siinä kuitenkin perusrajamerkillä mentiin, mutta näki, että nyt lähtee viistoon lyömään ja sulkee sen sieltä. Joo, hienosti lukee ton. Heittää kädet vielä verkon yli. Glidille uudestaan. Täällä oliko äskeinen vahinko vai onko nyt vaihdettu suuntaa? Nyt ei osu. Verkkovirhe ilmeisesti vai osuma myös. Herrasmies pelaaja Kyllä. Kyseessä pystyy myöntämään. Kyllä. Et vielä hävitön eränkin jälkeen pystyy myöntämään. Se vaatii jo paljon. Se vaatii paljon, se ei kaikilta onnistu. Hohohoi. Huikea haku tuohon paikkaan. Kyllä. Kyllä hallitsee ton vartalonsa hyvin tuolla puolustuksessa. Tossakin tuli vähän semmonen epäsäännöllinen pallo ja silti saa sieltä vielä hihalla kaivettua sen ylös. Ei tässä voi kuin ihaillen katsoa, että
En tiedä sinun nuoruudesta, mutta itselleni ainakaan ei ollut. Ei ole missään vaiheessa ollut tällaista vaihetta. Että. Joo, ei ole. Cardani Akseli ei ole taipunut tollaisiin asentoihin kyllä niin kuin, tuskin edes synnytyksessä. No, siinä hieman Poson kirvespassi lipsahtaa ja Glied tekee virheen. 4-2. Santeri syöttää. Todella upea suoritus. Siinä oli lähellä, ettei Santeri olisi tuohon vielä päässyt kääntymällä mukaan, mutta ei aivan. Mutta hienosti pelaa kyllä Glied, että jännä nähdä, että side on ollut yllättävän hyvää tässä nyt Gliedillä ja Posolla kummallakin. On todella hyvä. Että, sanotaan riittävän hyvää. Että mistä se löytyy se ratkaiseva. Oho. Hieno pallo. Joo, mahtavasti Jyrki päättää sen ja hienoa taistelua loppuun asti. Varmistuksia. Siellä hieman kysellään, oliko Santeri verkossa, mutta hän olisi myöntänyt sen, jos hän olisi ollut verkossa. Tai sitten toinen skenaario on se, että se Santerin kosketus oli vähän tämmönen saattomainen. Niin. Mä katsoin, että siinä ainakin käsi oli nyrkissä. Oli, mutta se ei ole se kriteeri vaan, että saatatko palloa. Kyllä. Näin Kalle Kekkonen mulle kertoi eilen tässä. Okay. Nyt pidettiin semmonen executive summary näistä säännöistä. Ja kosketuspituutta täytyy katsoa. Kyllä. Nyt on vaikea. Nyt on todella vaikea. Vielä Santeri ottaa sen pallon. Pitkä ralli ja rajalle löytyy tilaa. Sieltä löytyy tilaa. Nyt alkaa tää... Jopa Santerilla saadaan sykkeet ylös tässä. Kyllä. Alkaa olla Hietsun katsomokin hyvissä määrin täynnä molemmin puolin. Pikku katsomot sekä tämä betoni täällä kameran vastakkaisella tai kamerakulman vastakkaisella puolella. Santeri ottaa. Kädet on hyvin tällä kertaa. Tällä kertaa. Eikä Santerilla yleensäkään ole niitä torjuja, joita käsien välistä eniten palloja tulisi kyllä. Sinällään ehkä sen omaksunut, että ulottuvuus ei ollut se kaikkein kovin valtti hänellä, niin hänellä pitää kädet olla silloin hyvin. Joo, Santeri on kyllä kehittynyt torjujana, vaikka tuo ulottuvuus ei ole välttämättä noussut nämä viimeisinä vuosina, mutta heittää hyvin ja ajoittaa hyvin. Ja tietysti sitä helpottaa, että Jyrki tuolla vähän kyllä, heittelee vettä korvaa taustalla, niin se aina pistää se hyökkäjä miettimään, että mitä tässä tehdään. Kyllä. Ja heillä tosiaan ne yhteispeli on ollut kyllä Suomessa parasta tähän näistä pareista, että heillä selvästi nämä heittomerkit ja muut, niin ne on viimeiseen asti molemmat tekee hämäykset oikea-aikaisesti ja näin, että siitähän heidät on tunnettu. 7-3. Haavisto Vahilalla oli aikoinaan vähän samantyyppistä oireyhtymää, että heillä oli aika hyvin hiottu se peli yhteen. Kyllä. Todella hieno suoritus. Kyllä. Näyttää helpolta, mutta ei sitä ole todellisuudessa. Missään nimessä. Sinne yrittää Glied vielä viime hetkellä juosta tuonne viistoon hakemaan palloa, mutta ei aivan yllä tuo 8-4. Santeri pääsee syöttämään 4 pisteen taulussa 8-4 tilanteessa. Hieno poukipuolustus Jyrkiltä ja pääsee kokeilemaan jatkopalloa. Nyt tuli se reiska, mikä jäi viime pelistä
Varastoon. Passiin, varastoon kyllä. Joo. Mutta ei riitä. Glid ottaa sen ja tiputtaa vielä viistoon Henoncheckin. 5-8. Se oli toki vain side out, että ei tästä ero sinällään suuresti kaventunut. Hieno tiputus Santerilta toisesta kosketuksesta. 6-8. Anteeksi, 9-5. Joo, Nurminen Sirenin komennossa on nyt mennyt tää toinen erä. Kyllä. Tää on vähän se mitä odotettiin ensimmäistä erästä jo, mutta siinä Nurminen Sireni ei ollut aivan parhaimmillaan ja vastustaja pelasi hyvin. Hieno puolustus ja Santeri pääsee lyömään suoraan toisesta. Se oli kyllä hieno puolustus, se oli aika kova lyönti ja Jyrki saa sen todella hyvin ylös. Ei aivan pysy tuo Santerin torjunta kentässä. Se tulee aika vinhaan kulmaan toi Poson lyönti tossa. Tulee erittäin viistoa. Vaikka Santeri hyvin heittää sieltä, niin ei vaan yletä. Katsotaan saako Poso passin. Aika hyvä saa tajuttua, mutta hieman pinnassa ja Santeri on valmiina siellä päivystämässä. Team TMR Invest, Nurminen Sireen. Johtaa 11-16 erää ja on viemässä tätä menoa ottelua kolmanteen erään. Ja Jyrki näyttäisi jäävän torjumaan tällä kertaa. Katsotaan mitä tapahtuu. Tulee toisesta ja kovaa. Upea lyönti Posolta tosta. Aika vaikeasta asennosta kuitenkin joutuu lyömään. Kyllä. Ehkä yhden jalan ponnistuksella. Kyllä, tommonen satastyyppinen hyökkäyslyönti. Joo. No nyt alkaa Santerin käsi lämpiämään. Santeria parhaimmillaan tuonne kova moukku viistoon ja palloa etsitään tuolta Hietsun kahvilasta. Kyllä. Onneksi siellä on Jyrkin oma poika hakemassa. Joo. Koko perhe sen sieltä Kyllä. toimittaa. ei saa käsiä. Siellä on jo sateenvarjo kansa huokailee jo, että tuleeko pallo päin, mutta ei pahasti. Poso herrasmiehenä lyö siihen portaikon kohtaan sen pallon. Kyllä. Hienoa sidea jatkaa Poso. 8.13 mennään tekniselle aikalisälle. Aina kahdessa ensimmäisessä erässä tosiaan 21 pelatun pisteen jälkeen pidetään pieni huohdustauko. Sen lisäksi joukkueella on käytössään yhdet aikalisät per erä. Nyt tulee klassikkobiisiä sieltä DJ Ville. On täällä tekoäly taas luonut uutta fiittiä. Kyllä se taitaa näin olla. Kahdeksan 13. Nico Glid syöttää. Nyt se lyhyt viisto tökki jää. Tästä nähdään hyvin.
Oh. Hieno lyönti. Tässä nyt on tosiaan Jyrki ja Santeri menevät puoliksi torjumaan ja tuossa on hieman ulottuvuuseroa vielä ehkä enemmän tuossa Jyrkillä ja Poson välillä kuin Jyrki ja Santerin välillä. Joo. Tällä kertaa Pouki ei jää rajalle. Reiska jää sinne Jyrkin selän taakse. 10-14. Liidiä hymyilyttää, Jyrkiä hymyilyttää, kaikkia hymyilyttää. Kyllä. Poso on siirtynyt tähän ruutuun menevään syöttöön. Hieman liikaa kääntöä. Passi näytti kyllä aika hyvältä. Joo. Vähän tämmönen Todd Rogers-tyyppinen kääntö tuonne rajalle, mutta vaan hieman leveäksi. Kyllä. Professorimainen suoritus. Kyllä. Oi. Hieman yli menee tuo. Kyllä siinä hyvin on Gleed kyllä koko ajan palloissa mukana ja ei toi kaukana ole tuokaan pallo. Ei. Se on semmoisen 20 senttiä leveä. Käsistä leveäksi. 12-15. Vieläkö siinä uutta nousua viritellään tähän erään? Kuka tietää. Aika leveälle menee passi. On. Kyllä Poson jalka riittää ottamaan sen kiinni. Kyllä. Sitä hakkurin elämää lentopallotermillä. Kyllä. Mutta harvoin pitää niinku, tästä nähdään hyvin, se menee tuonne puoli metriä tikun ohi toi passi melkein. Ei nyt aivan, mutta tästä kulmasta ei aivan nähdä, mutta lähellä. Hyvin taittaa sinne. Ja kun pisteero on kaventunut 2 pisteeseen, niin viimeinen siellä ottaa Uikka Breivik. Joo, elämme mielenkiintoisia aikoja. Tässä 2 pisteen erolla mennään. Aletaan saapua sieltä takakaarteesta kohta maali suoralle tässä toisessa erässä. Saa nähdä, mitä Nurminen Sireen keksii tässä säilyttääkseen johtoaseman. Gleed Poso Hernandezilla on ollut tässä erittäin hyvä vaihe viimeisten pallojen aikana. Ja kyllä. Katsotaan miten se saidi lähtee kulkemaan. Jyrkillä on nyt yllättäen hieman saidi yskinyt. Jyrkille pallo menee uudestaan lyhyehkö syöttö ja viistolyönti käsistä leveäksi. Kyllä se lyönti pitää olla mukana, muuten tuo Jyrkin puttipeli saattaa olla sitten Gleedin haettavissa. Se Jyrki pelaa kyllä hyvää peliä, että aika monipuolisesti on käyttänyt tuota ratkaisuarsenaaliin. Santeri piiskaa. Kova lyönti viistoon. Pallo on siellä meressä asti lähes. Verkon kautta ja puolustuksen kautta. Taitaa olla käytetty siinä 4-1 tilanteessa. Kyllä. Toisessa erässä. Hyvä yritys kuitenkin. Kyllä. Tämä ei mene Joni Snellmanilta läpi. Ei. Lähellä on, ettei Santeri tuohonkin saa kättä alle. 14-17. Ja tää kolmannelta erältä tällä hetkellä haiskahtaa. Kieltämättä. Wow. Hieno lyönti. Kerta kaikkiaan upea lyönti. Kuinka moni olisi tuosta rajaan lähtenyt lyömään vielä? Kyllä. Ja hieno haku tässä heti. Joo. Tai itse asiassa Poso kääntää sen torjunnan jälkeisen kosketuksen passiksi. Ja
18-15. Hyvin lyö. Todella hyvä lyönti. Viivyttää loppuun asti ja sitä on vaikea päätellä, että mihin se lyönti tulee. Kyllä. Kokeillaan Santeria. Ei kannata. Käsi on nyt lämmennyt. 19-16. Joo, kyllä tää vahvasti nyt näyttää siltä, että kolmas erä tänään nähdään. Toki jos pystyy tämä sideoutin voittamaan ja saamaan yhden oman pinnan, niin kyllä siinä tästä vielä erä saadaan aikaiseksi. Kyllä. Wow. Hyvin on Santeri alla, mutta tulee vaan niin kovaa, ettei... Tai hieman ruveta jo pelottamaan, että siinä laittoi silmät kiinni ja siinä vaiheessa. Katsotaan, tässä nähdään uudestaan. Joo. Pinta-ala oli riittävästi, mutta Kyllä. ei vähän kaarta ei tule. Kyllä. Ja hieno lyönti siinä Jyrkiltä. Eräpallotilanteeseen 20-17. Ja se on eräpallo kyseessä kättä yhteen. 20-17. Wow. Vasemmalla kädellä. Vasemmalla kädellä. Ei hätää, ainakaan Nurmisen Pirelikaudesta vielä 2 ainakin jäljellä. Tiedän, että Harri Suonikko arvostaisi tätä lyöntiä. Kyllä. Ei ole miestä muuten viikonloppuna näkynyt täällä. Ei oo. Ja Santeri hoitaa erän kotiin. 21-18. Mennään ensimmäistä kertaa tässä välierävaiheen jälkeen niin kolmanteen erään. Näitä ei ole montaa nähtykään. Ei oo. Oikein odotettu tätä. Palataan kohta asiaan. Ja sitten ei kun ylös ja takaisin. No niin, kolmas erä valmiina alkamaan. Sebastian Pozo Hernandez aloittaa. Aika yllättävää valinta aloitukseen. Ei ole tässä parissa pelissä vielä minä hirmualoitteena tunnettu, mutta... Joo, ei oo ollut... Ei oo syötöllä saanut tuhoa aikaa. Ei ole erottunut, sanotaanko näin, mutta... Tietysti ei ole niitä virheitä tullut tosi kuin välierässä. Kyllä.
Siinä sitten Nico Glidiltä harvinainen virhe. Joo. Ehkä hieman vaikean näköinen tuo nosto ja passi ja sitten lähti kädellä paikkaamaan ja se ei enää pysynytkään ruudussa sen Ei jälkeen. ihan osunut pitbullin mailaan se lyönti. Tällä kertaa Posolle. Wow. Hieno viisto. Kerta kaikkiaan upea lyönti Posolta. Kyllä. Jyrkille syöttö. Ja tarjoilee myös viistomoukkua, että osataan tälläkin. Joo. Jyrki on ruukannut lyödä tonne viistoon, että sitten rajasta on muutama virhe tullut. Kaikki viistolyönnit on kyllä käytännössä pysynyt sisällä. Kyllä. Hit rate hyvä. Viime hetken viistomerkki kannattaa. Jyrki käy poimassa Marjan sieltä rajalta ja pommittaa pallon ruutuun. 4-1 vaihdetaan puolia. Joo. Jyrki pääsee harvemmin tuolta nelospuolelta hyökkäämään, mutta näyttää, että sekin onnistuu. No, erittäin hyvä suoritus. Nyt ottaa hieman sitten pois sitä voimaa sieltä ja rullaa. No se rullaa pallokenttään. Poso Hernandez hoitaa pisteen. Vääntää sinne viistoon. Torjunnan taakse pallon. 2-4. Hieman Santeri joutuu viistolyöntiä tällä kertaa pakottamaan ja se pomppaa verkkonauhasta sitten sen verran, että menee leveäksi. Joo. 3-4. Tasoittuu. Voi. Sitten semmonen selkeä ylisyöttö pari metriä leveäksi karkaa tuo syöttö 5-3. Joo. Harmillinen virhe tuohon paikkaan, just saatiin paine ja oma piste siitä. No, Jyrki antaa sen sitten takaisin ja Nico Glid pääsee kokeilemaan omaa onnistumisprosenttiaan. Takapouki ei jää vielä ainakaan. Antaako Poso kättä? Kyllä antaa, mutta ei säily sisällä, ei millään. 6-4. Vaihdetaan puolia. Santeri syöttää. Vähän enemmän pitkään kulmaa olisi pitänyt saada suuntautua. Paikka oli hyvä kyllä. Oli vaan huono osuma käteen ilmeisesti. Joo. Sieltä löytyy miesten välistä tilaa. 7-4. Tässä nähdään Santerin syöttö vielä uudestaan. Lähtee sinne Glidia kohti, mutta lopussa painuu hieman sinne Hernandezin puolelle ja se on piste. Sitten Glidin rajalle. Hyvä nosto ja hyvä passi ja kliininen rajatsekki. Erittäin hyvä. Oli sanotaan gliidimäinen. Kyllä. On kyllä nopea kaveri tämä Glid. Huhhuh. Mutta ei auta. Se on aina vähän erityyppisillä pelaajilta toi lippalakki tippuu aina eri syistä, mutta hänellä se tippuu yleensä siinä syystä, kun mies on niin nopea tossa. Täsmälleen. Joillakin jopa turhautumisesta saattaa lentää lakki. Jopa aurinkolasit on joskus lentänyt. En saa vaan nimeä mieleen, että kuka oli se pelaaja. Kyllä. 8-5 Jyrki pääsee kokeilemaan vielä. Ei sinne kyllä pallo helpolla jää. Katsotaan minkälaisen kuvion pojat pelaavat tästä. Normaali kuvio. Oho. Sieltä hieman tossa menee jo säntäilyksi tuo peli, että kun joutuu juoksemaan pelialuetta ympäriinsä. Ja onko jopa Uno Epsaniassa tuleeko vähän mieleen? sellainen.
Vähän sellainen samantyylinen takakentän myyrä on kyllä kyseessä. Että No, ei vähemmän paidassa, vaan vähemmän reikiä. Niin. Muuten hyvin samantyylinen. nuori loiri. Kyllä. Ja he päättävät sitten ottaa aikalisää ja vetää henkeä siellä. Kyllähän siinä varmaan sykkeet nousee tuossa melko lailla ravatessa, vaikka kovakuntoisia kavereita. Kyllä. Kaveri tietysti Glid onkin. Joo. Ja muistaa ainakin sen sieltä, joo, kyllä. Tulee valitettavasti hirveästi kasvaa palkintoja. Mitä heitä, sitten katsomaan. Idea on ihan hyvä. 9-5 tilanteessa jatketaan. Posolle mennään edelleen. Hieno passi. Wow. Laitetaan pieni huuto siihen perään, niin saadaan sinne viistoon hieman lisää Äänestä voimaa. päätellen sillä kävi peräsuoli suussa hetkittäin tuossa suorituksessa. Tässä vielä uusintana tuo hyökkäys. Jyrki on kyllä aivan oikeassa paikassa, mutta ei vaan kädet pidä. Wow, hieno. Hyvin Santeri kurkkaa tilanteen ja sitten viime hetkellä pystyy vielä säätämään, vaikka siellä heittomerkillä mentiinkin. Niin. Hieno suoritus, 10-6. Joo, erinomainen viimeistely. Santeri syöttää. Glidille tällä kertaa. Poson hihapassi ei ole huono. Ja Glid painaa pallon sinne viistoon. No mennyt käsien välistä jopa tuo hyökkäys. Taisi pikkasen hipastakin torjuntaa siinä mennessään. Vahva puhe siinä Jyrkiltä Santerille. Viisto. Siellä on tyhjää tilaa torjunnan takana ja pallo kenttään. 11-7. Aika hyvin näyttäisi olevan hallussa Nurminen Sirenillä. Homma tässä kolmannessa erässä. Wow, hieno. Hieno viistomoukku siinä Glidin hienosta levityksestä ja korkealta pallo kiinni ja ei siinä ole mitään asiaa kyllä enää puolustamaan tuohon. Tällä kertaa Santerin viistohyökkäys puolustetaan ja Glid vetää kovaa päin. En tiedä oliko tuokaan kenttään laskeutunut, mutta tulee vaan niin kovaa ja päin. Niin, vaikea siinä on sanoa. Että Tässä nähdään uudestaan tämä tilanne. ei siinä voi laittaa se beachvolleymailla. Niin, siinä on toinen vaihtoehto. Niin, toinen vaihtoehto tulee ohimoon ja Niin, lasien kanssa siitäkin voi tulla aika pahaa jälkeä. näitäkin on nähty silloin tällöin. Kyllä. 9-11. Santerille tällä kertaa hieman ujo nosto. Rajan poukki olisi mennyt ehkä leveäksi, mutta Hernandez päättää pelata. Saa varmennuksen, hieno kirves ja kirvespassi, mutta ei kuole vielä. Glid on mukana. Passi on hieman siellä tikun takana, mutta jäi kyllä niin puoleen verkkoon tuo lyönti, että Joo, katsoo ihan uusintana, että mitä siinä tapahtuu. Ja se, passi vaan leviää niin leveälle tonne. Se on melkein tuolla verkkotolpan tasolla, eikä siinä on niinku melkein metri tonne rajaviivaan. Niin erittäin vaikea tilanne, mutta ehkä siinä jonkun ruutuunhoito olisi voinut olla mahdollinen. no se olisi voinut olla parempi. Lähellä on tippua Santerin syöttö tonne sivuviivalle, mutta hieman leveäksi menee. Hieno vaimennus siinä Hernandezilta, mutta nyt Glid miettii vähän liikaa siinä. Olisi ollut tyhjä paikka lyödä kovalla lyönnillä pallokenttään, mutta Joo, jää hieman arpomaan mitä tekee. Ja periaatteessa hyvä idea, tyhjä kulma, etukulma, mutta todella kova kosketus tuohon paikkaan. Harvinainen virhe häneltä. oli. 13-10. Nyt vaatii sideoutin tästä, muuten on vaikeaa. Glid hoitaa.
11-13. Ei osu Santerillakaan aivan lapaan tuo pallo. Ja otetaan aika lisä siihen väliin. Näytti kyllä aivan semmoiselta saman tyyliseltä, mitä Santeri usein lyö kenttään. Joo. Tällä kertaa on hieman huono osuma ja 20 senttiä leveäksi. Joo, en tiedä. Alkoi vähän painoa tuossa. Näytti, että ei pääse ihan sieltä niin korkealta kuin ehkä olisi tarvittu tohon lyöntiin. Toki kyllä. Olisi siinä ollut toleranssia lyödä se kenttään. Kyllä. Mutta toi on niin sanottu hänen leipälyönti, mikä niinku normaalissa tilanteessa kuolee kyllä 80-pinnaisesti melkein. Joo. Siinä oli kuitenkin Glid hakenut niitä rajatsekkejä aika monta tuohon pohjalle, niin se oli kyllä varmasti hyvä valinta. Harmittavasti menee vaan vähän leveäksi. Sitten päästään ratkaisu heti kolmanteen erään. Yes Open 2024 ratkeaa ihan kohta. Kumpi näistä pareista voittaa mestaruuden? 12-13. Edelleen pieni etu siellä Nurminen Sirenin puolella. He pääsevät vastaanotto hyökkäämään aikalisän jälkeen palloa ja sen jälkeen onnistuneesta suorituksesta olisi palkintona eräpallo ja ottelupallo. Ja hieno tiputus, mutta onko leveä? On leveä. Kyllä on. Tästä varmasti nähdään vielä hidastuksesta. Näytti niin kliiniseltä, mutta kyllä se näytti leveältä kyllä. Lanaus on tehty hyvin, niin tästä on helppo katsoa, että mihin se jälki osuu ja osuuko viivaan. Mutta ei se viivaan tainnut osua. Joo. Siis tasan 13. Poso ottaa pallon kiinni. Wow. Hieno torjunta. Ja nyt onkin ottelupallo kääntynyt toisinpäin. Tai jo hieman asioiden edelle ounasteltu ottelupallo siis. Joo. Jyrki ja Santeri eivät vaihda puolia tai muutakaan, vaan samalla kuviolla mennään. Jyrki poukkaa. Verkkovirhe siinä ja peli on siinä. Se on siinä. Poso Hernandezille iso voitto. On. Ei vieläkään toki Jyrki ja Santeri häviä puhtaasti suomalaiskaksikolle, mutta varmasti kuitenkin antaa Posollekin uskoa tekemiseen, että mies oli vahvassa vireessä tässä ainakin nämä 2 viimeistä peliä, niin saidi kulki ja muutenkin erittäin vahvaa peliä. Ja voitto. Kyllä. Ehdottomasti. Ja Glid on kova pelimies. Kyllä. Ja tässä seuraavana sitten jaetaan molempien sarjojen palkinnot ja varmaankin saadaan sitten toi tapahtuma ääni sitten tähän striimiin. Kiitoksia meidän puolesta. Hietso Open 24 oli jälleen kerran hieno tapahtuma. Ja kiitos, oli ilo ja kunnia. Kyllä. Katsotaan minkälaisella konseptilla ensi vuonna mennään. Ja kiitoksia ja kuulemiin. Yes. Hei. Sen verran vielä, että tälle meidän talkooporukalle, joka on järjestänyt ja Hietsu Beachvolley, niin laitetaan kättä yhteen. Tää on ihan mahtava turvallista tällaisen järjestetään. Kiitos teille. Loistavaa. Tätä tarvitaan. Tätä laji tarvitsee. Ja ollaanko me valmiina palkintojen jakoa? Onko meillä parit valmiina ja onko Kimmo valmiina? Kimmo on valmiina, kyllä. Naisten palkintojen jako olisi alkamassa, joten saataisiko me joukkue tänne? Sekä ykkösjoukkue että kakkosjoukkue. Ester Hirvonen, Peppina Mäenpää ja Sara Tuominen, Evgenia Ukolova. We are going to give the prizes now, so please on the stage. May I ask? No niin, hyvät naiset ja herrat, tänä vuonna Hietsu Open 2024 hopea pari on Sara Tuominen, Evgenia Ukolova. Onnea tästä hopeasiasta.
Ja sitten pieni hetki, että saadaan halaukset vielä. Ja sitten vuoden 2024 mestarit ovat Ester Hirvonen ja Peppina Mäenpää. Ja Peppina tulee hakemaan palkinnon. Ester on joutunut valitettavasti jo poistumaan matkan vuoksi. Hänellä oli lähtö matkallekin, siksi oli vähän kiirettä. Ja sitten on jäljellä miesten palkinnot. – 2024 Hietsu Open miesten hopea tilalle tulee pari, joka on voittanut yhdessä 6 SM-kultaa ja ilmeisesti nähtiin nyt viimeistä kertaa sitten Hietsun hiekalla yhdessä. Pelaajat Jyrki Nurminen ja Santeri Sireen hopeaa. Kiitos ja kumarrus. Ja sitten – 2024 gold medal goes to Sebastian Bozo Hernandez and Nico Clean. Congratulations guys for the victory. Nice games, I love it. Ja kiitoksia minunkin puolesta kaikille OBV:n jäsenille, jotka tämän ovat mahdollistaneet, kaikille pelaajille, kaikille katsojille ja tuomareille ja toimitsijoille. Kiitos, otetaan vielä yhteiskuva. Ja ei muuta kuin ensi viikonlopun Tampereen SM-finaaleja kohti, olkaa hyvä. Nyt on niin kovasti seura. Kyllä se on